Tuskin maltan odottaa. Amatööritontut, haistakaa peruna! Paska. Ja voittaja tarjoaa oluet. Älä rupee, hei mitään. No totta helvetissä. Tuus tyttö kyytiin. Pidä pihla ja katu pystys. Paraskin. Mehu Maija. Kyllä tänne mahtuu. Sen verran sanon vaan, että koita nyt rauhoittua! Ajattelin, että täytyyhän sitä olla. Lihapullia ja muusia. Turpo kiinni. Homon. Mut hei, mennään katsomaan sitä meidän palatsia ja jätetään yleiset paiset mataluksi. Enpä voi muuta sanoa, että on siinä missä rotat ja torerat. Pannaanko Sepon luona? Ehtii ne seksisuunnitelmat tehdä myöhemmin. Ja se sieltä löytti. Pullaa. Ainakin täällä on siivottu. Totta helvetissä. Mä en enää halua tappaa ketään. Mä vaan siitä meidän edellisestä metsästysretkestä. No sit sun on syytä selvittää tää asia. Sulla taitaa olla vielä tunteita Helenaa kohtaan. Mene nyt vaan kysymään. Ai niinpä tietysti. Sä joko lähdet, tai sit sä itket ja lähdet. Ai että 5 tonnia! No hyvä, laitetaan koko paska. Että teillä on kyllä hyvät systeemit. Paula, ei sun tarvitse mun asioita kenellekään selitellä. Voisiko sinä samalla pestä ne munkin housut? Tais silloin viimeksi vaan unohtuu, kun... Kyllä, joo. Ken leikkiin ryhtyy, se leikin kestäköön. No niin, sieltähän ne vesipervot saapuu. Nyt on piru merrassa. Naapuritalossa on taas hajonnut putki. Ja mihin sä oot Tanja jättänyt? No, mun täytyy hoitaa pari asiaa ja Tania se jäi huoneeseen puljaamaan jotain. Helvetin sen lempikeksejä! Mihin aikaan sun koulu alkaa? Nähdään ihan kohta. Moikka! Helvetin unelmien prinssi. Kylläpä se nyt totta. No se on niin innoissaan tästä kaikesta. Aika mä olis kauankin pitänyt syödä. Ei, mitä sä oot ihan taskaan näköinen tollasena. Se oli ihan kuin siivouskomero. Aha, mä oon siis oikeessa. No mä oon oppinut snoutiimisen noita terapiataitoja. Todella. Nyt meillä on melkein samanlainen huone kuin teillä. Sepolla seisoo. Paitsi, että Ismo tilasi huoneen täyteen punaisia ruusuja. Oho, no Erottuupahan joukosta. No jälkiruuaksi makkarasoppa. Vaikka kyllä tää Tanjakin paskalta tuoksuu. No tultaas nyt haisuliinit sieltä tänne altaaseen. Me vaikka jonkun homon kanssa naimisiin. Hankkikaa lapsia ja tehkää vielä niistä Koko lihapiiri. Vai Seppo, hei, käytäisikö mä hakemaan rotat ja torerat? No, minä tarjoan. jälkiruokapalleroitakin.